Minä tulin jätehuoltopäiville jo varmaan 20 kertaa. Että olen aika pitkään käynyt täällä, melkein joka vuosi. En ihan joka vuosi, mutta useimmiten. Ja kyllä se syy on aina tulla tänne kuuntelemaan alan uusimpia uutisia ja tapaamaan tuttavia ja tekemään solmimaan uusia tuttavuksia. Minä suosittelisin jätehuoltopäiviä kyllä kaikille alan ihmisille niin kuntapuolella kuin yksityisellä puolella, mutta myös esimerkiksi tutkimuspuolella, koska täällä esitellään myös alan uusimpia tutkimustuloksia, niin kyllä tämä aika monelle, jolla työ tai opiskelu liippaa jätehuoltoa, niin kyllä tämä sopii kaikille. Kiertotalouden tekijöiden ja toimijoiden verkostoituminen ja kokoontuminen on tärkeää juuri näiden kontaktien luomisen vuoksi. Ja täällä syntyy ehkä uusia ideoita ja yhteistyökuvioita, niin ihan tämmöisten, jotka ei muuten ehkä tapaisi toisiaan, niin siinä mielessä nämä on hyvin tärkeitä. Jätehuoltoyhdistyksen hallitukselle ja järjestäjille, että lähettäisin sellaisia terveisiä, että jatkakaa hyvää työtä ja järjestäkää myös tulevaisuudessa hyviä jätehuoltopäiviä.